So I'm just going to put one on the top. Yeah. Okay, give him here, follow. That's a good one. Right. So I'm going to put a follow. Yeah. Nyt tää on myös mulle. Tää mainitsinkin varmaan tuolla jo viikko sitten kuva tekstistä hiusten lähtöä ja tuuheutta ja semmoista tervettä kasvua. Ja hirveästi on kulma yrttejä täällä seassa. Yrtit muuten tuoksuu tässä. Eli tätä en ole siis kokeillut, testannut hiuksiini. Ja sitten kun tätä on testailun, niin tuun sitten tekemään, sitten kertomaan mielipiteeni ja mitä tykännyt tästä. Tosi mitä tästä kyseisestä töyhtöhyyviöstä olen lukenut toisten käyttäjien mielipiteitä, niin ovat tykänneet ja usean mielestä tämä on paras pöllö. Mut katsotaan. Voiko näitä laittaa järjestykseen edes? Mut tällä sitten testaillaan ja nyt Itu ja Saunasauks kiittää ja kumartaa. Moi moi!